pysty siinä Lenskin pelaajana tuossa tilanteessa laukkomaan. Kokkala kääntää ja sitten se tulee! Sieltä se tulee! Ensimmäisessä liigapelissä mukana ja saman tien he lähtää kiekko reppuun. Sanoo, että ei pääse Viitaluomalle, pelataan kyllä oivan paikka ja sitten Viitaluoma pistää Nenoselle kyllä sellaisen kattauksen. Tuota kiekkoa saa Viitaluoma, loistava puolenvaihto ja hieno on Nenosen pyssy. Sikan kanssa nyt on paikka ja siitä pitää iskeä ja Nenonenhan rämäyttää kyllä sellaisen kurin. Okei, toiselta puolelta loistavalla syötöllä. Sitten onko Nenonen paikalla ja lukemat yhteen nolla. Tässä ei oikein enää homma toimikaan nurruita. Loistavaa syöttö ja nätti maali. Ryhdään hallinta takaisin kiekko siihen Nenonen. Kavettaa! On aivan vapaana Nenonen pidemmän aikaa ja vielä harhautus, jos kiekko yläpesään! Lentys Gröndalille, Gröndal, se tuli kuten jalkoihin, veto lähtee ja se on kerta kaikkisen tulinen veto. Kuudella viitta vastaan maalintekijä Markus Nenonen. Sitten Kuba-liikkeet. Oistava paikka pelataan tikalle ja kiekko on maalissa.